Ja Annika tosiaan vuorossa preparing Eduardo. Yeah, Eduardo, you are the next one. Ja paikalle on saatu tosiaan Annika Korhonen Suomesta. Rotuinen, eli tämän Andalusian kantakirja. Tämä on Bruno. Tulevat Tuomarin kylästä ja ilmeisesti Annika saa luvan lähteä. Selvä, annetaan heidän lähteä suoritukseen. Kiitoksia Annika ja mä yritän lausua tämän nimen Gajavo. Joo, en sano toista kertaa. Gajavo, eli pre-rotuinen Andalusian hevonen, siis espanjalaista rotua. Huomaatte, että sillä on tommonen hurkea etujalan liike. Joku suurista saduista on kertonut, että se on siksi jalostettu korkeaksi se etujalan liike, jotta se pääsee sodassa ruumiskasojen yli. En tiedä, onko se totta vai tarua, mutta ainahan näitä hurjia kertomuksia riittää. Annika ja Gajavo tulee Tuomarin kylästä. Ja he on olleet yhdessä 12 vuotta. Eli nyt taas kun vähän vertailette, että kun on oltu yhdessä paljon, millaista se on, kun ollaan yhdessä 2 päivää, millaista se on, niin kaikkea tällaista pientä voi huomioida myöskin, jos kiinnostaa. Ja he on kilpaillut tänä aikana niin kenttä, matkaratsastus, suunnistusratsastus, laukka, working equitation, koulu ja esteratsastuskisoissa. Et onko enää niinku mitään? Hei, sun pitää tuoda illan ottaa mallia niin haariston päälle ja semmoinen voi tekemättä. Tämähän siis vilahtaa joku toinenkin, eli seuraava kilpailija on tullut paikalle myöskin Eduardo Ribadoro. Aha, Annikan ja Gajavo piste. Okei,
points to Annika and Gayabo, 133. Eli 133 pistettä. Yes. Eli seuraavana kilpailijana nähdään viime vuoden kokonaiskilpailun voittaja pari Eduardo Vivadoro Portugalista. Ja Brasil hevonen Suomesta. Eduardo